Muistatko silloin lapsena, kun sä kuivarukkasit ekaa kertaa tyynyyn? Ja sit sä olit silleen, että mitä helvettiä, että onko tää se, mistä kaikki puhuu? Joo. Mä vaan pelkään, että mä en ikin tunne sitä, mitä kaikki muut tuntee. Mitä se on? Haluan olla niin lähellä jotain ihmistä, että ei edes riitä, että ihot koskettaa. Do you wanna mango with me? Sä kiinnostat mua enemmän kuin mikään muu täällä. Ainakin mä oon rehellinen itselleni. Ja ihan sama, miten se vaikuttaa muihin. Ainakaan mä en käytä sua hyväkseni johonkin vittu ekaan kapinaan elämässäni. Vaikka on muuttunut ajat ja on muuttunut tavat, niin mä asetan mun rajat. Vaikka on puuttunut sanat ja on puuttunut lavat, mulla on kasassa mun palat. Jos sanot älä mee, älä tee, niin mähän meen ja mä teen. Jos painat mua alas, niin mä nousen aina uudelleen. Tytöt tekee ihan mitä lystää. Tytöt tekee ihan mitä lystää. Tässä kuuluisi taputtaa.